Mut miten tämä voi olla niinku mahdollista? Tää, no sitä minäkin sulla tässä on miten kuusi naista, joista osa on tehnyt salaliiton keskenään, ja sitten sulla on kolme arvostettua toimittajaa, Emil Elo ja Samuli Suompää. Onko Samuli Suompää arvostettu toimittaja? No ainakin Hesarin todistuksen mukaan heiltä päätoimittajan myöten tulee leimaa, että kyllä. No joo. Sä oot kaivannut Samuli Suompäästä näitä hänen no hänhän on pitkän linjan rikollinen, jolla on vankilatuomioita useampiakin. Hän ei ole kyllä päivääkään istunut, että etupäässä ne ehdollisina saanut. Joo, mutta nyt jos ei vielä hänen sen enempää, vaan lähinnä se, että miten tämä voi olla, että kun tästä alkaa tuntua vähän, että niin tällainen Jari Arnio-keissi, missä Arnio väittää, että koko maailma on niin salaliitossa häntä vastaan ja hän ei ole tavallaan tehnyt mitään. Mä en sano, että sä oot Jari Arnio, mutta sä ymmärrät, miltä se tuntuu, kun me luetaan tätä kamaa, että voiko tässä olla niin kuin, ettei savua ilman tulta?